3 miljoonaa. Mutta kisa jatkuu. Lisää kannustusta, Erik Badenhorst. Ja kuulkaa, nyt on nurmikolla sellainen kivi, ettei koskaan näissä kisoissa 135 kilon kivi. Niin painavaa kiveä ei ole näissä kilpailussa koskaan nostettu. Tätä kisahan on käyty joka vuosi vuodesta 1977 lähtien. Tämä on siis maailman ennätys yrityssarjassa. Reisille hurja yritys. Hyvä tekniikka. Siitä vyörähtää kivi rinnalle. Ja sitten kun saisi vielä ylös, niin tulisi maailman ennätys. Punnertaa, punnertaa. Ja sinne menee maailman ennätys. Erik Badenhorst, Etelä-Afrikka. Siinä voima jyllää. Thanks a lot, you know, it was...